Hyvä kääntö laittaa mentämättä, menee vähän liian pitkälle, nyt on nopea hyökkäyspaikka, nyt on paikka siinä, mutta ei tule laukausta, mutta tulee se sittenkin. Maalin tekijänä 37, Tomi Palin avaa tämän ottelun maalinteon 4-2. Yrityksen purkuyrityksen jälleen tiikerit vääntää. Huonosti vääntää kuitenkin tämän tilanteen. Nyt on tarjolla paikka, nyt on tasoituksen paikka. Ja siitä pallo maaliin. Maalin tekijänä numero 97 selässään Jyri Laine. 16-13 pelikellossa. Ja lukemat ovat 1-1. Laine käyttää sen. Nyt vielä viimeisille sekunnille 25 sekuntiin päästään pyörittämään tätä OJF:n ylivoimaa. Siitä tulee se ratkaisu ja Kuisma lataa hienosta poikkikentän syötöstä pallon maaliin. Matias Kuisma vie kotijoukkueen ylivoima maalilla 2-1 johtoon. 31-15 näyttää pelikellon. Hyvä tietysti muistaa, että näiden joukkueiden keskinäisissä kohtaamissa tällä kaudella molemmilla kaikilla kerroilla. Tuolla runkosarjan puolella ja nopea kasoitusmaali tulee sitten tuolla toisessa päässä. Maalin tekijä 87 Aleksi Kanerva. Eipä kauaa kestänyt, alle minuutti tulee pelikelloon aikaa, kun Aleksi Kanerva. Edelleen mennään. Uutta haetaan Hintaniemi, ei lähde vetämään. Stark kääntää kulman, Stark uudelleen. Ei. Ja Stark vetää kaukaa ja sinne se menee. 39-38. Tulee harmilliseen paikkaan kyllä OJF:n kannalta tämä maali. Stark saa sen pallon sinne keskelle. Tässä tulee ottamassa askelta lähemmäs tämän ottelusarjan voittoa, mutta toki tietysti pitää pelata myöskin ne seuraavatkin pelit ja voittaa. Ei se niin helppoa ole. Siinä maaliedustalla on ja sitten pelataan pallo sisään. Maalintekijänä siellä keskellä Miika Iskanius 47-16. Nyt ei näytä hyvältä kyllä tämä tilanne. Tähkä Herlin. Herlin vetää suoraan päin vastustajien pelaajien jalkoja ja siitä pompotetaan pallo sisään. Maalin tekijänä 26 Valtteri Laine 2-5 tyhjään maaliin. Ja siinä taisi olla sitten tämän ottelun ratkaisu 57-46. Valtteri Laine iskee lukemat taululle 5-2.